Tervepä terve. Kuten varmasti äänistä kuulette, niin se on kevät. Linnut laulelee ja niin poispäin. Ja mitä täällä kanavalla tapahtuu, niin vaappuarvonta on nyt suoritettu ja toivon mukaan palkinnot ovat saapuneet perille. En tiedä ovatko, mutta toivotaan näin. Uusia videoita on kuvattu, useampia kappaleita on käyty kalassakin. Ja niitä pitäisi putkahdella tuonne kanavan puolelle sitten sitä mukaan, kun saan ne sinne latailtua. Mutta nyt ajattelin kertoa tällaisesta erittäin vakavasta aiheesta kuin kalastus. Ja eritoten valikoiva kalastus. Tähän valikoivaan kalastukseenhan liittyy aivan järkyttävä määrä valheellista tietoa, virheellistä uutisointia ja kaiken näköistä mielenkiintoista, mihin aina törmää tuolla lehtiä lukiessa ja medioita selaillessa tai jossain foorumeilla, jos on, niin sieltä löytyy kaiken näköistä juttua. Tossa nyt vaikka yksi esimerkki, minkä löysin. Hakusanalla valikoiva kalastus tuli kakkosena heti siinä Googlen haussa. Julkaistu Turun Sanomissa helmikuun loppupuoliskolla. Tosi harhaanjohtava otsikko. Ja no, mitä tuohon nyt sanois? En tiedä, onko ymmärretty ollenkaan tässä, että mitä valikoiva kalastus on. Eli siis, tai mitä sen pitäisi olla. Tai mitä sillä tarkoitetaan, kun siitä yleisesti puhutaan. Eli kun puhutaan valikoivasta kalastuksesta viehekalastuksen osalta, niin yleensä tarkoitetaan sitä, että ensinnäkin päästetään alamittaiset kalat vapauteen. Ja todennäköisesti vielä kun alamitat on suurimmassa osassa vesistä vieläkin aivan liian pieniä, niin se tarkoittaa vieläkin sitten sitä, että henkilökohtaisesti nostetaan niitä alamittoja. Eli jos vaikka kuhan alamitta on se 37 senttiä, mikä se lakisääteisesti on, joissain vesissä sitten nostettu 40 senttiin, 42 senttiin tai 45 senttiin esimerkiksi, niin se voidaan henkilökohtaisesti nostaa vesistöstä riippuen, vaikka se olisi 37, niin päätetään, että ei oteta alle 40 senttisiä kaloja tai ei oteta alle 45 senttisiä kaloja. Mutta vastaavasti se tarkoittaa myös sitä, että asetetaan jonkinnäköinen ylämitta, eli esimerkiksi kuhista kun puhutaan, niin ei sitten esimerkiksi oteta yli 65 senttisiä kuhia tai semmosia, ei sen tarvitse olla niin tarkkaa, että otetaan vaikka, että jos tänään mennään kalastaa ja saadaan kalaa, niin ruokakalat on sitten semmosia kilo plus miinus puoli kiloa, eli semmosia kilon kaloja vaikka. Päästetään yli 2-kiloiset kuhat vapauteen ja lasketaan alle 700 grammaset tai sillä mitan perusteella tietysti, mutta vapauteen. Tai sitten vaikka hauissa, jos mennään kalastaa ja saadaan enemmän haukea, niin päästetään kaikki muut vapauteen, mutta otetaan yksi tai kaksi ruokakalaa, vaikka siitä parin kilon koko luokasta. Päästetään kaikki yli 3-kiloset tai kaikki yli 4-kiloset vapauteen. 3-kiloinenkin alkaa olla jo sen verran kookas kuitenkin, että se ei välttämättä ole paras mahdollinen ruokakala. Mutta se riippuu aina siitä tarpeesta ja niin poispäin. Ja sitten taas taimenien, lohien osalta, niin päästetään lähtökohtaisesti kaikki luonnonkalat vapauteen. Ja mieluiten muutenkin yritetään sitten olla telottamatta niitä kaloja, kun ovat melko harvinaisia, jopa uhanalaisia joissain vesistöissä Suomessa, esimerkiksi Itämeressä, niin ei sitä kalaa siellä liikaa uiskentele, taimenia ja lohia. Että mielellään ollaan jopa pyytämättä niitä sitten kokonaan. Tietysti sitten erikseen on järviä, puroja ja ynnä muita lammikoita, mitkä on sitten suljettuja paikkoja ja niihin on sitten luvalla istutettu taimenia esimerkiksi. Ja siellä on sitten omat alamitat ja totta kai niitä saa sitten sen kiintiön mukaan kalastaa, koska kyseessä ei ole mikään uhanalainen kanta, vaan tämmöinen joku istutuslampi. Tästä voidaan puhua valikoivana kalastuksena tai vastuullisena kalastamisena ihan miten vaan. Kyseessä ei ole pyydystä ja päästä kalastus, mikä on aivan eri asia taas, mutta moni nääkin sekoittaa, vaikka asian pitäisi olla kuitenkin suhteellisen helppo käsittää. Eli pyydystä ja päästä kalastus on tietysti sitä, että vapautetaan kaikki kalat, missä niin sinänsä siinäkään ei ole mitään vikaa, kunhan sitten vaan käytetään niitä sellaisia koukkuja ja välineitä, mitkä
ei tarpeettomasti vahingoita niitä kaloja. Ja tietysti silloinkin, jos saadaan semmoinen kala, esimerkiksi nyt hauki, mikä nyt sitten vuotaa, niin kuin siinä ollaan se nostettu veneestä siihen kouraan, otetaan kuvaa siitä, ja sitten siitä, niitä näkee hirveän usein, että sitten siitä valuu kylki on ihan veressä, mutta sitten se vapautetaan ihan huolettavaan. No sehän aivan varmasti kuolee se kala, silloin joku kiduskaari tuolla poikki. Et se on vähän niin ja näin, että miksi niitä päästellään takaisin, että mielellään sen kyllä sitten ottaisi, että oma harkinnan mukaan. Tietysti sitten jos on alamittainen kala, niin ne pitää vapauttaa kunnosta riippumatta. Vaikka olisi kuollut kala, niin sitä ei saa ottaa lain mukaan, jos on alamittainen. Mitä muuta voitaisiin heittää tähän vastuullisen kalastuksen kategoriaan, niin tietysti pyydyskalastuksen osalta ei käytetä, no ei käytetä mielellään ollenkaan verkkoja, mutta jos niitä käytetään, niin ei käytetä liian pienisilmäisiä verkkoja. Niistäkin on ne omat määräykset sitten jokaisella vesillä. Käytetään oikeanlaisia merkkejä. Ja verkkokalastuskin voi, se on, kun sitä oikein harrastaa, niin se on ihan hieno laji, ei siinä mitään. Mutta siinä, ennen kaikkea siinä pitää se kohtuus, vastuullisuus mukana, koska sillä voidaan tuhota kalavesiä ihan totaalisesti. Ja kalakantoja. Harmillisen usein löytyy esimerkiksi tuossa Tuusulan järvellä, kun käy vaikka soutu uistelemassa ihan perinteiseen tapaan. Ja vaappu ottaa kerran pohjaan, niin kaskumma se jää sinne kiinni, ja sitten kun ruvetaan kiskoa, jos siimaan niin paksua, että se kestää, ja sitten sieltä tulee kalaverkko. Niitä on löytynyt useampikin omalla kohdalla pelkästään. Se on se kalaverkko solmittu toisessa päässä on joku tiiliskiven pala, ja sitten se on ehkä ollut jollain mehukattipullolla joskus kiinni, mutta sitten se on irronnut se, tai voi olla, että se on myös semmoinen verkko, että siinä ei ole tajuttu laittaa merkkiä, että se on luvaton. Ja todennäköisesti siis joo, joka tapauksessa luvaton, koska ei ole merkattu oikein ja niin poispäin. Mutta se on heivattu sinne pohjaan joka tapauksessa, ja sitten sitä on niinku sieltä sitten millä liian sitten yritetty etsiä. En tiedä, onko yritetty etsiä ollenkaan. Se on sinne vaan hävinnyt se verkko. Kun sen sieltä kiskoo, se on aivan täynnä kuolleita kaloja. Se haisee aivan hirveälle. Se on voinut kerätä siellä 10 vuotta tai pidempääkin sitä kalaa. Se on aivan järkyttävää. Ja ihan haaskausta. Se on roskaamista. Ei voi ymmärtää, että miksi tätä tapahtuu. Ei pitäisi tapahtua. Ja just se, että ei laiteta niitä verkkoja sinne 100 kappaletta. Vaikka sulla olisi luvat niihin kaikkiin, niin voisi ehkä joku järki olla siinäkin hommassa. Että suhteuttaa se sen mukaan, että niin ei pitäisi tapahtua, että sä nostat verkot ja siellä on 300 just mitallista tai jopa alamittaista kuhaa, ja sit sä mietit, mitä sä niille teet, ja 70% menee kompostiin, niin näitä juttuja kans kuulee tosi usein, ja niin ei todellakaan saisi tapahtua. Et kyllä niinku ennen kaikkea pyydyskalastuksessa pitää tietää ne rajat ja kohtuudet, ja osata vastuullisesti niitä käyttää. Että pitää tuntea se oma kalavesi, ja kuinka monta verkkoa sinne voi laittaa, mikä on se sun, siis en tarkoita nyt niinku kuinka monen sulla on oikeus. Voi olla, että sulla on jopa oikeus käyttää siellä 10 verkkoa, mutta jos on kalaisa vesi, niin 1 tai 2 verkkoa varmasti riittää, ja valitset vielä silmäkoon oikein, niin sä saat sillä just ne sopivat ruokakalat. Ja se on siinä. Ei mitään ylimääräistä, ei tarvii heittää kompostiin, kaikki on tyytyväisiä. Mut sitten jos ollaan jossain Saimaalla, niin mä en ymmärrä, minkä takia siellä tarvii käyttää näitä verkkoja. Eikö nyt vois, Suomessa on tuhansia järviä, niin, ja siellä Saimaan alueella myös sieltä löytyy niitä vesiä. Ei se Saimaa ainoa järvi siellä alueella. Siellä on ne norpat, ja vois antaa niille sen rauhan. Ei ymmärrä sitä, että miksi ihmeessä pitää mennä sinne tunkeen niitä verkkoja. Katiska on tosi hyvä vaihtoehto verkkojen tilalle. Se ei vahingoita norppia ja muutenkin harvemmin siihen jää muut mustarastas. Joo, mutta siis joka tapauksessa katiskan kalastusta kyllä suosittelen. Se on tosi kivaa. Ja se jos mikä on vastuullista, kunhan vaan muistaa käydä katsoa sen katiskan tarpeeksi usein. Tätä tarkoitetaan siis tällä tarpeeksi usein joka päivä, varsinkin kun puhutaan hellekausista, niin Ei jätetä sitä sinne viikoksi lojumaan ja silleen, no sitäkin sattuu aina silloin tällöin, mutta mielellään päivittäin käydään se kokemassa ja
mitä itse ainakin voin suositella, niin jos ei ole varaa hommata mitään vekekatiskaa ja ne rautalankakatiskat on vähän niin ja näin, niin hommaa noita kivikankaan kangaslankakatiskoja. Ne on tosi toimivia, edullisia, toimii. Mulla nyt löytyy tostakin näköpiiristä 10 metrin päästä yksi kivikankaan katiska, olisiko ollut Teho, semmonen punainen. Tosi toimiva pyydys ja suosittelen kyllä sitä verkkojen tilalle. Mutta ennen kaikkea tässä kalastuksessa ihan aina tulisi ottaa huomioon se, että niitä petokaloja ei pyydetä liikaa. Et oikeesti jos sulla on ihan sama onko iso järvi vai pieni järvi, mutta siis jos siellä on kalastusta, niin kuin nykyään lähes jokaisella kalavedellä on hirveä kalastuspaine. Ei hirveästi kyllä löydy semmosia paikkoja Suomesta, missä kalat saisi oikeasti kasvaa rauhassa ja siellä voisi niinku harrastaa sellaista kalastusta, mitä huvittaa, että ei tarvitsisi välittää näistä ollenkaan, niin en tiedä löytyykö yhtäkään semmoista paikkaa Suomessa. Mutta siis tosiaan se, että ei oteta niitä petokaloja sieltä hirveitä määriä, että mä en nyt ole ihan varma näistä, mutta muistaakseni se tulisi olla niin, että noin 20% olisi petokaloja koko järven kalakannasta, loput sitten vaikka särkikaloja, ihan mitä lystää. Mutta että se on semmoinen määrä, mikä pystyy ylläpitämään sitä, tai pitämään tasapainossa sitä järven biodiversiteettiä sillä tavalla, että ei särkikalakanta kasva valtavasti sillä tavalla, että sitten muille ei jää tilaa. Se pysyy tasapainossa ja sitten siellä tapahtuu se luontainen tuotto, eli ne lisääntyy ja siellä riittää sitten kalaa jälkipolvillekin ja niin poispäin. Että esimerkiksi nyt tuossa Tuusulajärvessä, niin siellä on ennen näitä, nythän siellä on varmaan reilu 10 vuotta jo nuotattu aina syksyisin tuota särkikalaa pois ihan sairaita määriä. Se on niin täynnä sitä rehevöitynyt järvi. Niiden avulla on saatu parannettua sitä järven kuntoa ja veden laatu on parantunut ja petokalojen määrä kasvanut. Mutta sitä täytyy vielä jatkaa niin kauan, kunnes petokaloja on se suhteessa siihen särkikalamassaan oikea määrä, jotta ne pystyy sitten itse luontaisesti pitämään sen tasapainon. Mutta jos sinne tulee kalastajia, jotka sitten kiskoo sieltä kaikki isot kuhat ja pienet kuhat ja hauet ja muut pois, mitä siellä tapahtuu, että siellä on ihan hirveästi verkkokalastusta ja on hirveä kalastuspaine. Ne horjuttaa koko ajan sitä luonnon tasapainoa. Ja se on tosi ikävää. Siinä on koko vesistö on siinä vaarassa. Että järki siinä hommassa. Ja sama pätee myös merelläkin, että siellä on kuitenkin paikallisia kalakantoja ja ne voidaan tosi nopeasti tuhota. Näitä on sattunut tuolla Suomenkin vesillä tapauksia. Esimerkiksi, että haukikalakannat on romahtanut aivan valtavasti. Kun on jossain erälehdessä ollut juttu, että täällä tulee nyt kymppihaukia. Sinne on rynnännyt kaikki Suomen hauenkalastajat veneinensä ja kiskonut sieltä. Ihan tolkuttavan, siellä on niinku vuosi pari, kun sieltä saadaan sit sitä 10 kilosta haukea, ihan tolkuton määrä, kun se huhu on vasta niinku levinnyt. Sen jälkeen sitten asia onkin vähän toinen, että isot kalat häviää ja pientä tulee tilalle. Ja sitten siinä menee oma aikaansa ennen kuin se saadaan taas kuntoon se tasapaino. Mutta ei sitäkään saada kuntoon, ellei tehdä jotain sen vuoksi. Tai olla tekemättä, että annetaan se paikalla olla rauhassa vaikka sitten, niin sekin on parempi kuin se, että mennään sinne kalastelemaan lisää sitä haukea ja nostetaan kaikki ylös. Ja sitten se aivan järkyttävä asia, mitä tapahtuu tuolla Lapissa eritoten, niin että tuolla jalokalavesillä, missä on lohikalaa, niin sitten kun sieltä saadaan haukia, niin heitetään ne sinne metsään. Siis siinä ei ole mitään järkeä, että hommahan on niin, että myös siellä hauki on tärkeä kala. Se ylläpitää sitä tasapainoa siellä vedessä. Ja esimerkiksi nyt jos kyseessä on joku harjuspaikka, jos sieltä pyydetään kaikki ne hauet pois, mitkä silloin tällöin kyllä joo syö niitä harjuksia, mutta se on se tarkoituskin. Niin, jos sieltä pyydetään ne kaikki hauet pois, niin käy niin, että harjuskannat kääpiöityy. Pikkuhiljaa sieltä alkaa tulemaan semmoista tommittaista harjusta, kuin aikaisemmin sieltä tuli niin tommittaista harjusta. Että kumman sä haluat kalastajana? Et eiköhän kaikki kuitenkin halua sitä isoa kalaa. Se on tosi tärkeää, että niitä haukia on siellä vesissä, sama pätee taimenpaikkoihin.
Ne pitää sitä luonnon tasapainoa yllä, mahdollistaa sen, että sieltä vesistä nousee sitten myös sitä isompaa lohikalaa. Se on tosi tärkeää, että niitä haukia on siellä vesissä. Joten älkää heittäkö niitä sinne metsään. Ja jos haluatte sen tappaa, niin käyttäkää se edes ruuaksi. Ei ole mitään järkeä tuommoisessa touhussa. Sama itse asiassa on myös se, että Suomessa on hirveän iso määrä särkikaloja, mitkä on tosi hyviä ruokakaloja. Esimerkiksi lahnaa on ihan hirveän aliarvostettu. Et jos saatte semmoisen reilun, sanotaan yli kilon kokoisen lahnan ongella tai millä hyvänsä, niin ehdottomasti savustakaa se. Se on aivan järkyttävän hyvä. Yksi parhoista kaloista voittaa kaikki, mun mielestä ainakin, niin kuhat ja hauet ja jopa kirjolohet ja tämmöiset muut, niin ei kyllä niin kuin, lahna on paras. Ja se on halpa kuin mikä myös, jos sitä löydätte jostain torilta joskus, niin se on sieltä edullisemmasta päästä kaloja yllättäen, koska sitä on niin paljon. Mutta suomalaiset ei jostain kumman syystä sitä oikein vieläkään tajunnut, että paremmin osaa hyödyntää sitten noi maahanmuuttajat ja muut näitä kaloja. Esimerkiksi tuossa käy just kun on Tuusulajärvellä sitä särkikalojen nuottausta, niin sitä kalaa saa sitten noutaa sieltä veneestä, kun se nuottaus on päättynyt. Niin yllättäen sieltä ei yksikään suomalainen käy sitä kalaa hakemassa, vaan siellä on näitä aasialaistaustaisia, jotka tulee koko perheen kanssa hakemaan sitä kalaa ja ne valmistaa siitä koko vuoden ruuat suurin piirtein. Ihan ilmaiseksi saa ne kalat sieltä totta kai. Ja se on tosi järkevää. Se on ihmeellistä, että suomalaiset ei ole sitä tajunnut. En tiedä, minkä takia täällä vaan tykätään siitä kirjolohesta niin hirveästi. Et kyllä niitä on muitakin hyviä kaloja, mitä voi syödä. No, sitten vielä lisää noista lohikaloista. Niin esimerkiksi nyt Vantaanjoki, niin siellä on ollut paljon puhetta tuosta vanhan kaupungin Kosken padosta ja sen merkityksestä tässä nykypäivänä. Ja onhan se siis on tosi sääli, että sen alle siihen hautautuu se alkuperäinen Helsingin koski. Se koski, minkä perusteella Helsinki on alun perinkin nimetty, Helsingfors, ja sitten myöhemmin käännetty Helsingiksi suomeksi. Siellä se on jossain alla, ja se on tosi sääli. Joidenkin mielestä se pato on edelleenkin tärkeä, jonkinnäköinen museomerkki siinä mikäli. En kyllä pysty käsittämään, sille ei ole mitään arvoa enää tässä hetkessä. Ja kuinka paljon hienompi olisi vapaana virtaava koski kuin se tyhmä pato siinä, mitä vasta ne kalat pomppii ja minkä sieltä sitten turbiinien läpi ankeria tulee paloteltuna rantaan. Ei näin. Ja samaa sitten monissa muissakin vesissä. Kymijoella on Ahvenkosken patoja. Näitä löytyy. Jotain pitäisi tehdä asialle. Ja nimenomaan siis näitä patoja, minkä vierestä ei löydy kalateitä, toimivia sellaisia. Ja itse tosiaan olen yleensä harrastanut tälleen valikoiden, että kyllä joskus tulee harrastettua myös ihan puhdasta pyydä ja päästä kalastusta, riippuu paikasta ja ajankohdasta ja siitä huvittaako perata kaloja. Jos menen johonkin heitteleen ja saan kalaa, oli minkä kokoista tahansa, niin usein ne tulee päästettyä takaisin. Jos mä taas on ostanut erityiskalastusluvan vaikka jonnekin Nukarinkoskelle tuonne Vantaanjoelle, mistä tulee kirjolohta lähinnä, niin kyllä mä silloin otan sieltä sen saaliskiintiön mukaisen määrän kalaa, jos saan mitään. Et ihan armottomasti vaan, en mä niitä silloin päästele takaisin, koska mä oon periaatteessa ostanut ne kalat ja ne on kirjolohia, ne ei, no Vantaanjoessa ne kyllä lisääntyy jonkun verran, mutta harvinaista sekin vielä tälleen Suomessa, että on liian kylmät talvet siihen hommaan sitten, poikaset kuolee. Mutta joo, tosiaan Vantaanjoessa myös, sieltä myös löytyy niitä jonkun verran luonnossa syntyneitä kirjolohia, että se on erittäin harvinaista Suomessa. Mutta sitten tosiaan muuten kalavesillä, niin aina tilanteen mukaan on harkinnut, että mitä tilanteen ja paikan mukaan, että mitä sitten tulee otettua sinne saalispussiin. Ja aina kyllä kohtuudella, että täytyy myöntää, että on kerran tehnyt semmoisen teon, mitä en mä nyt tiedä kadunko mä sitä olin silloin, mitä mä nyt olin, 14-vuotias ehkä, sain, en tiedä olinko sitäkään, 13, jotain sellaista. Ja sain silloin sen, ja on vieläkin mun enkkahauki, oli tosin alle 6-kilonen, mutta joka tapauksessa niin sen ihan armottomasti kyllä pamputin ja
pistin palasiksi, savustin, niin poispäin. Niin tota, ei se olisi tietysti hyvä ollut päästää takaisin, mutta sallittakoon se nyt kuitenkin esimerkiksi lapsille, että ei sitä nyt tarvitse 10-vuotiaana kaikkea vielä tietää ja harrastaa, että kyllä se ei se nyt rikos ole, että jos sen kuitenkin kyseessä oli iso järvi ja sieltä löytyy myös isompia haukia ihan niin paljon kuin jaksaa kalastaa, no ei nyt sentään, mutta että en mä sitä kalakantaa tuhonnut sillä. Ja siitä eteenpäin on kyllä päästänyt kaikki yli 3-kiloset hauet takaisin. Tosin en ole niitä hirveästi saanut, mutta silloin kun on saanut, niin kyllä mä oon aina pyrkinyt päästä takaisin. Varsinkin kun itse en hirveästi edes hauesta välitä ruokakalana. Tosin ei siinä mitään vikaa sinänsä ole, että jos sitä tykkää, niin siitä vaan. Mut sitten ihan muuta asiaa vielä täytyy pikainen sponsorimainoskin tähän vetästä. Eli tuli hommattua tämmönen, tai saatua tämmönen kameralaukku. Tää on... No, onko tää nyt sitten joku Hazard, Cordura Hazard 4 niminen vehje. Aika pieni kokonen, mutta tosi tämmönen kompakti. Tänne menee objektiivit, kamera, mikrofoni ja kaikki pikkuhärpäkkeet. Nyt pääsen hyvin kuvailemaan, koska ei tarvitse tuota kameraa, tuo on kuitenkin aika iso härveli, niin tuo jossain takakontissa pyöritellä. Että tää on tosi hyvä. Mainoksen mukaan tätä käyttää kuin Yhdysvaltojen erikoisjoukotkin, että pitäisi olla pätevä vehje. Mutta eipä tällä kertaa nyt muuta. Tilatkaa kanava, kommentoikaa ja tykätkää tai painakaa alaspäin peukaloa. Kaikki otetaan vastaan. Moro! Tyyne tänne! Tyyne tänne! Tyyne! Tyyne!